valmentaja Ari Tiittanen. Harmittava tappio Suomen Cupissa Laajasalon Palloseuralle. Millaiset fiilikset ottelusta jäi? No, kyllä me pelattiin parempi kuin mä odotin. Johtomaali aluksi. Kyllä me oltiin tässä pelissä ihan hyvin mukana. Saatiin niitä aseet pois tavallaan. Ei ne niin paljon yksilön läpi kuin me pelattiin. Mutta tietysti ongelma oli se, että me saatiin ylipäänsä 11 jätkää niin kentälle. Että kuumeet ja poissaolut, loukkaantumiset, inti-jätkät, kaikki tänään poissa, niin se niin rassasi enemmän. Ja sitten tietysti kyllä mä joukkueelle nostan hattu, me oltiin tokalla jaksolla, me oltiin musta parempi joukkue kentällä, niin pelillisesti parempi joukkue. Ja paikat ei vaan tuottanut, meillä oli Makolla avopaikka, kulmasta päästiin puskeen ihan avoimesti. Meillä oli hyvät paikat tehdä maali tässä pelissä, mutta vastustaja teki, me ei tehty. 5 ajunnut avauksessa siinä, joka oli erittäin hyvä ottelu meidän joukkueelta. Mutta enemmän vaan harmittaa se, että meillä ei ollut se ykkösnyrkki käytettävissä. Olisi tämä matsi tänään hoidettu kyllä. Mutta ei mitään, tästä jäi nälkää ja tässä oli paljon hyvää tässä ottelussa. Miten sorakenttä mielestäsi vaikutti otteluun? Molemmille yhtä huono, eikä tämä on karmea ratkaisu. Ei sitä edes löydy tekonurmea. Mä ymmärrän, että joukkue haluaa pelaa omille faneilleen, mutta jos on 25 fanit, jos on sen takia täällä hiekalle, niin kyllä ei meidän jalkapallo etene sillä tavalla eteenpäin. Mutta yhtä kaikki, molemmille sama ja molemmille yhtä huono. Minkälainen asema Suomen Cupilla oli teidän joukkueelle? Onko kakkonen kuitenkin teille se tärkeämpi sarja tänä vuonna? On se täällä nykyisillä säännöillä, niin tästä tulee liian helposti se, että sulle tulee kallis vierasmatsi Ouluun arkipäivänä. Ei tämmöisellä amatöörijoukkueella sinne voi lähteä. Että Suomen Cupin säännöt tällä hetkellä on vähän semmoiset, että ei tämä ole meidän ykkösjuttu. Toki pelaajat tykkää, mä tykkään tästä kovasti, mutta seuraorganisaatio, joka joutuu maksamaan sitten nämä arkilennot ja muut on, niin siihen meillä ei ole varaa. Et siinä mielessä tämä ei ollut seuran niin ykkösprioriteetti, mutta pelaajat tykkää pelaa, mä tykkään valmentaa. Ja me tehtiin yksi ruumis ykkösdivarijoukkueessa tänä vuonna tässä Cupissa, niin se saa näköjään riittää. Puhun vielä, minkälaista asetelmaa tämä ottelu antoi nyt sitten, kun sarja on tuossa ihan nurkan takana? Meiltä puuttuu 12 pelaajaa rivistä, ei minkäänlaisia. Ehkä pari-kolme nuorta pelaajaa. Tämä Puja niin kuin näytti, että siitä on pelimieheksi. Edelleen mä tykkäsin tämän meidän vasemman pakin Jonin työskentelystä. Ja Akin maalivahtipeli on suhteellisen varma. Että tappio on aina tappio ja Cupista lähtee lauluun, mutta tässä oli paljon hyvää. Nämä lähtökohdat huomioon ottaen. Että ottelu oli vaikea saada joukkuetta kasaan, niin silti parsittiin tuommoinen, pelattiin tämän joukkueen kanssa tasainen ottelu. Ja ei siitä voi tavallaan pahoillaan olla.